joku urpo varetti minun pelini. Mutta saanko minä esittää teille virallisen Jurpo The Game 2? Mikä edistys! Tämähän on paljon parempi kuin edeltäjänsä. Jopa tässä sä voit painaa välilyöntiä. Mitä tapahtuu, jos mä painan välilyöntiä? Tulee kenttä. Minulla on... väkivalta. Kuka hemmetin ääli on mennyt pistämään väkivaltaa minun peliini? Mitä tapahtui minun tyhjille? Tämähän on aivan väkivaltainen. Minun Jurpo The Game 2 jatko-osa on pilattu. Kuka kehtaa tehdä näin minulle? En se voi olla minä. En se voi olla minä. Näytikös tämä teidän mielestä väkivaltaiselta? Jos näytti, niin Jurpo The Game 3 on tulossa hyvin, hyvin pian. Ja minä lupaan, että siinä on entistäkin enemmän väkivaltaa.